Sitten lanssaa kaikki, ettei ihan sama aika. Naatit valmiiksi. Mahtuuko tänne kyykys, jos on niin päällekkäin? Menkää vaan, joo, kyllä mahtuu. Kyllä tänne mahtuu. Kyykkyy siellä. Kyllä autohan tulee. Täällä ollaan kyykys. Kuka idiootti täällä aamuu? Hakekaa näitä hossupossut. Onks Naatit etänä samaan aikaan. Terot! Koska Terot lähtee? kans Onks tänne. kaikki kyydissä? Ei oo kaikki terot kyyssä, tuolla on vaikka kuinka monta vielä. Me tullaan junasta, ätteekö? Ai sattuu. Ei, tulkaa nopeaan. Olkaa mä juokseen. Älä nyt pidäkää siellä vitu hämärä heissu. Vetäkää pikamarssia. Mahtuu. Menkää sinne perälle päin, sinne mahtuu vielä. Ei tänne Kyllä maahan. tohon Ei mahdu. väliin mahtuu, siihen mahtuu ainakin yksi. Siihen. Yksi Älä mastuu tulla tuohon sisään. väliin. Äijät tuli sisään vittu. Natit valmiiksi. Ei vittu. Kai. Ihan vittu hyvä. Mä sanoin kyllä vaan, että naatit valmiiksi enkä natastaa ne. No ei, ettei syntyy, älä nyt valita.